hyvää alkuiltaa kaikille. Sainkin tuossa vähän esittelyjä. Eli on Timo Hämäläinen ja samasta putiikista kuin Eero, mutta sen lisäksi mä toimin myös kaupunkibloggerina. Kirjoitan sen englanninkielisen blogin, joka löytyy tästä urbanfinland.com. Ja siellä käsittelen kaupunkisuunnittelua, suomalaisia kaupunkisuunnitteluasioita. Guardian lehti noterasi otsen viime vuonna Timo Hämäläisen yhdeksi maailman parhaista kaupunkibloggereista. Ja sitten toisaalta, kuten mainittiin, niin kuulun myös Urban Helsinki-kollektiiviin, joka on Helsingissä sitten lähtenyt tämmöiselle kaupunkiaktivismitoimintaan ihan hands on enemmän kuin että on vaan tätä netistä löytyvää lisää kaupunkia Tampereen keskustelua. Meillä oli siitä, tuli sinne fiilis, että täytyy tehdä jotain. Ja lähdettiin sitten varjokaavoittamaan. Ja mä palaan siihen vielä. Mutta tänään mä haluan tässä mun puheenvuorossa puhua siitä, että miten kun on tää Eeron mainitsema ilmiö, että kaupunki kasvaa sisäänpäin, on uudet sukupolvet, on uudenlaisia arvoja, tulee vallan kahvaan tai ylipäätään asuntomarkkinoille ja muualle, niin miten tämä liittyy kaupunkikehittämiseen, tämmöinen do-it-yourself-kulttuuri, ja missä ne rajapinnat menee. Ja yksi, minkä mä olen tässä hiljattain löytänyt, tämä on vähän semmoinen aihepiiri, mikä on ollut semmoinen mun hahmoton. Siitä puhutaan paljon, kellään ei oikein mitään semmoista tarkkaa sanottavaa siitä. Mutta tässä hiljattain olen löytänyt tämmöisen tactical urbanism konseptin, jota Mike Lyden ja Anthony Garcia on vienyt eteenpäin. Se mun mielestä hyvin antaa hyvät raamit ja mä luulen, että Nataliakin tulee tästä vielä puhumaan. Huomasin tuossa otsikossa, mutta tulee vähän selväksi sitten kaikki. Ja sitten mä käyn pari esimerkkikeissiä läpi, että toinen on tämä varjoyleiskaava ja sitten toinen on Hollannista yksi, että miten, minkälaisena näyttäytyy, minkälaisena interventiona tätä kaupunkiaktivismia, kaupunkikehitys, niin kuin yhteispeliä voi nähdä. Ja ehkä se voi inspiroida sitten tätä työpajaakin jollain tavalla. Ja nyt ensimmäiseksi, kun on tämä muuttuva tilanne, uudenlaista, tulee uudenlaista kysyntää ikään kuin kaupunkimarkkinoille, mitä sieltä haetaan, niin myös se tekee vaatimuksia suunnittelijoille, että minkälaista tarjontaa pitäisi olla. Ja mä käyn tässä nopeasti vähän läpi, että mitä tämä niinku tarkoittaa, että kun mennään tähän urbaanien asumisen kuvioihin, mikä tietysti tässä piirissä luulisi olevan jo aika hyvin esillä, mutta varmuuden vuoksi. Että yksi selkeä, mä oon kolme asiaa mun mielestä, mikä erityisesti tulee esiin. Ja niistä ensimmäinen on tämä on tiiveys ja saavutettavuus. Eli tässä Eeron mainitsemalla suurten ikäluokkien aikakaudella kaupunki on rakennettu niin, että on tehty erillisiä alueita tämmöisellä niin metsälähiöideologialla, se kaupunki levittäytyy ulospäin. Ja sen johdosta mihinkään ei oikein tule sellaista riittävää niin kuin kriittistä massaa, että voi luoda tarpeeksi palveluja, mikä sitten houkuttaisi. Mikä nyt tietysti tässä niin kuin keskustassa on fyysinen tavallaan tarjonta, niin semmoista on hyvin vaikea tehdä mihinkään, koska on vaan niin vähän ihmisiä niin kaukana toisistaan. Niin sen muuta tulee painetta rakentaa parsia yhteen näitä erillisiä saarekkeita, sitten muun muassa sisääntuloväyliä ja joukkoliikenteen solmukohtiin. Tänään tässä erityisesti korostuu, että missä fyysisesti näitä urbanisointihankkeita nähdään tulevaisuudessa, paitsi tietysti myös tämä rakentaminen keskustassa. Ja sanotaan, mikä
jos te puhutaan, mikä on tiivistä, niin Suomessa meillä on todistetusti on houkuttelevaa kaupunkiympäristöä. On esimerkiksi semmoinen, mikä on 10-20 000 asukasta per 4 kilometri ja sitten 5 000-10 000 työpaikkaa per 40 kilometri. Tämä tarkoittaa siis esimerkiksi Helsingin kantakaupunkiin, Punavuori, Ullanlinna. Nämä on semmoisia alueita, että jos puhutaan tässä niin reaalimaailman kaupunkisuunnittelusta, niin tämmöistä luvuista myös pitäisi puhua muiden arvojen ohella, että se selkeästi tuottaa sellaista ympäristöä, missä voi olla kaupunkipalveluja. Ja sitten toinen ydinulottuvuus on toimintojen sekoittaminen. Eli mehän totutusti puhutaan asuinalueista ja työpaikka-alueista. Meillä on se systeemi, että kaikki lähtökohtaisesti ajatellaan, että se toimii vähän erillään toisistaan. Mikä ei ole sitten ehkä hirveän järkevää, koska se tuottaa myös sitä, että on pakko liikkua hirveästi paikasta toiseen. Ja usein, kun se yhdistetään tähän väljään rakentamiseen, niin myös tarkoittaa sitä, että on hyvin pakko liikkua autolla paikasta toiseen. Ja sitten tulee tämmöistä väyläympäristöä paljon, yksipuolisia alueita, jos on vain pelkkää asumista. Ja parempi ratkaisu olisi luonnollisesti, niin kuin nyt tämmöisessä tilassa, missä mekin ollaan tässä keskustassa, niin sekoittaa toimintoja niin, että ne ei ole niin jyrkkiä rajoja sillä, että mitä voi olla missäkin, ja tehdä, koittaa tehdä joustavia ratkaisuja, että asiat voi muuttua vuosien varrella, eikä lukita mihinkään. Ja näistä Helsingissä esimerkiksi on ollut paljon keskustelua tästä, että miten voi, että jos on yritysalue, että voiko se asua kukaan, varsinkin Herttoniemen yritysalueella, että on tunnettu tämmöisenä autokaupan ja korjaustoimintojen alueena. Siitä on paljon, että ei siellä voi missään nimessä olla asumista vaikka sen sijassa. Sitten taas jos katsoo Helsingin kantakaupunkia, niin siellä on ihan sulassa sovussa on tämmöisiä metroautokauppoja, mitä ei koskaan mainita kuitenkaan. Ja sitten kolmantena ulottuvuutena korostuu katutilojen ja julkisten ulkotilojen laatu. Eli rakentaa tiiviisti on käytännössä rakennetun ympäristön tämmöiset ulottuvuudet tai arvot. Tässä pehmeät jutut tulee paljon selkeämmin esille. Tämä kuva on tuolta Brysselistä. Ja jos tämmöistä sinne usein halutaan niin urbaanissa asumisessa, että on palveluja lähellä, pystytään kevyellä liikenteellä, kävellen, pyörällä saavuttaa niitä paljon. Ja sitten tälleen niin kuin julkisivu mielessä katutilassa ensimmäiset 3 metriä tulee hyvin tärkeiksi. Ja että tavallaan maisemat vaihtuu. Että muuten on uhkana, että sitten vaan tehdään ikään kuin tiivistä lähiöä, että sieltä, että jos rakennetaan sen alueen, missä ei ole näitä, niin ei se sitten kuitenkaan urbaanin asujen mielestä ole enää sama asia tietenkään. Mun mielestä Helsingissä on hyvä esimerkki tästä rakentuva Kallastaman alue, missä tehdään periaatteessa tiivistä, mutta koska siellä tehdään jättimäinen kauppakeskus siihen viereen, korttelei, ei tule mitään palveluita, pelkkää tiiliseinää. Mun mielestä tämä perustanlaatuinen kysymys, että onko se sitten loppujen lopuksi niin kestävä ratkaisu ja haluttava alue, että jos asutaan semmoisessa. Osaatko sanoa, koska toihan on ihan metsälähiöratkaisu siinä mielessä sitä palvelut on yhdessä paikassa niin lähiöostarilla, että miksi tällaiseen on päädytty noin niin kuin 2010-luvulla? Oletko pohtinut asiaa? Niin, no mä ajattelin, siitähän on päätökset on tietysti tehty jo kauan aikaisemmin, vähän niin kuin täälläkin tämä Ratinan kauppakeskus nyt rakentuu, mutta päätettiin jo ajat sitten, kun ehkä näistä asioista ei vielä keskusteltu paljon. Mä voin auttaa. Mä luulen tietäväni yhden syyn, eli sehän tulee metroaseman, Kallastaman metroaseman yhteyteen. Ja se on eräänlainen niin kuin suunnittelijoiden mielessä se on niin kuin vastavetu automarketeille, että se on paljon pienempi kuin sen takia. Kannattaisi ottaa siihen, eikä
eikä siinä ajateltu tätä, sen oma, sitä omaa aluetta, vaan koko metron vartta. Tämä oli varmaan se logiikka siinä, mutta lopputulos on just toi, että taas niin kuin Jätkäsaaressahan on toinen konsepti ja siellä todennäköisesti tulee niitä konttelikaa. Se on paljon parempi. Nämä on niin kuin ne, tavallaan nyt kun on tämä uusi asumisen kulttuuri on tulossa esiin ja kaupungin kasvaa sisäänpäin, niin tämmöisistä suunnittelukysymyksistä aletaan puhumaan ja tämä nyt alkaa olla ihan myös niin kuin myös Tampereella, Helsingissä, monessa kaupungissa tämä on itse asiassa niin kuin suunnittelussa semmoinen, että tämmöistä asioista puhutaan, että niitä halutaan myös päättäjätasolla, virkamiestasolla ja näin kansalaisyhteiskuntatasolla. Mutta sitten totuus on se, että iso laiva kääntyy hitaasti. Tämä järjestelmä, mikä me ollaan tehty ja tavallaan sen takana olevat arvot, niin ei sitten niin kuin ihan tälleen sormien napsautumalla vaihdeta, että mitä me aletaan tekemään. Että tässä Eero mainitsi näistä sukupuolten välisistä eroista, niin edelleen se on, että moni kuitenkin kokee kaupunkiasumisen jollain toisella tapaa. Sitten laivan hidasta kääntymistä edesauttaa se, että nyt sitten vielä niin kuin julkisia palveluja sijoitetaan niin kuin samaan paikkaan kuin missä yksityiset palvelut on, mikä on sinänsä ihan perusteltu, jos ajatellaan vain niin kuin sillä logiikalla, että yksi tie kaksi asiaa, mutta kun se yksi tie vie monta kertaa keskustojen ulkopuolelle tai kauppakeskuksia ja marketteihin, niin siis siltä, että tällä niin kuin julkisten toimintojen sijoittamisellahan vaan oikeasti niin kuin painetaan enemmän vielä paikkaa siihen. Tämä ei ole vain niin kuin pahaa markkinalogiikkaa, vaan se on myöskin kyvyttömyyttä nähdä, että siis niin kuin huomata se, että sen mukaan ei välttämättä tarvitse kaikkia muuta toimintaa. Kyllä. Ja sitten taas tämä meidän suunnittelujärjestelmä, mikä on kehitetty, niin se on totuus on, että se on hyvin byrokraattinen asia. Se liikkuu hyvin hitaasti, niin kuin tässäkin nyt vaikka Kalastamo on suunniteltu kauan sitten ja nyt siellä vasta oikeasti tehdään jotain. Ja ylipäätään, jos halutaan mikä tahansa hanke, niin ne on nykyään yleensä hyvin suuria ja jättikokoisia. Ja sitten niihin liittyy valtavasti kaiken maailman arviointeja, mikä sinänsä ei ole huono asia, mutta se kuitenkin on ulottuvuus, että siinä kestää. Sen vaaditaan sitten lisää arviointeja, kun yhdet on tehty jostain toista näkökulmasta, joku on sitä mieltä, että taas ei ole tarpeeksi ja arvioitu. Ja sitten toisaalta näihin jättihankkeisiin liittyy se, että nämä osallistumisprosessit on aika pinnallisia, että ihmiset kokee, uskoisin, että täälläkin moni kokee, että se kuitenkin se kaupungin tekemä suunnittelu ei ole kauhean lähellä ihmistä. Ja näissä isoissa projekteissa se korostuu, että päätökset kuitenkin tekee joku muu, vaikka kuinka ihmisiä kuultaisi. Niin, tämä nyt tavallaan on se realiteetti. Ja sitten modernistisen näiden sankariarkkitehtien tavallaan tämmöisen filosofian jälki niin kuin perustana on tai usein, että just mikä liittyy myös tähän osallistumiseen, että suunnitelmia tehdään tämmöisellä design, present, defend mentaliteetillä. Eli ensin tehdään jonkinlainen ehdotus ja sitten vasta ehkä kuunnellaan ihmisiä, mutta ei kuitenkaan koskaan niin, että niitä tehtäisiin, vaan sille, että ensin keskustellaan siitä, että mikä tässä nyt olisi järkevintä ja sitten luonnostellaan sitä jotenkin. Ja sitten yksi ulottuvuus, mikä varsinkin nyt ihan viime aikoina on tullut, on tämä resurssit. Eli taloudellinen tilanne ei ole enää ihan huippuhankkeita. Ne jää hyvin vähän silleen kiikun kaakun, että viitsikäänkö tehdä vai eikö, pitää ehkä vielä miettiä, pohtia. Eli prosessi pitenee. Tai sitten on niin pirstaloituneita rahoituslähteitä, että siinä kestää kauan saada ne sopivat rahat kasaan. Eli käytännössä tämmöiset tekee, että vaikka on nyt, sanotaan, puhutaan Eteläpuistosta tai tässä viime aikoina otsikoissa ollut tämä Hämeenkadun elävöittäminen, niin se on mun mielestä hyvä tämmöinen manifestaatio tästä
tavallaan ilmiöstä tavalla, että se on hyvin vaikeaa näissä, tässä ympäristössä saada tämmöiselle urbanismihankkeelle riittävää poliittista ja tai taloudellista tukea. Eli tässähän oli niin, että vaikka kaupunki niin kun ajaa hyvin tämmöistä urbaania näkökulmaa, haluaa tehdä viihtyisää kaupunkitilaa täysin fiksua, mutta sitten tässä just tulee yrittäjät keskustan alueelta yhtäkkiä ilmoittaa, että meille ei käykään tämä ja alkaa vaikuttaa päätöksentekoprosessiin. Ja meinas käydä niin, että se torppaantui koko seuraava vaihe. Ja tämä on niin kuin iso uhka monessa, että saada se ikään kuin koalitio kasaan poliittisesti ja sitten taloudellisesti. Mutta sitten tässä vaiheessa nimenomaan, jos puhutaan just tästä kaupunkisuunnittelukuviosta, niin kaupunkiaktivismi tulee tämmöiseksi tärkeäksi voimavaraksi. Tätä kaupunkiaktivismiahan on siis monta erilaista, niin kuin Eero mainitsi näin, varsinkin kulttuuripuolella on ravintolapäivää ja muuta, mutta nämä nimenomaan tämä tactical urbanism, tämä Lydonin ja Garcian konsepti keskittyy tähän kaupunkisuunnittelun näkökulmaan. Ja heidän teesinsä on se, että tämmöisillä pienillä, kevyillä ja muokattavilla kokeiluilla pystytään viemään eteenpäin näitä urbanismihankkeita. Ja siinä niin kuin ehkä ydinkysymys on se, että tässä käyttövoimana on se, että tuodaan lähelle asukkaita näillä pienillä kokeiluilla. Ihmiset pääsee vähän niin kuin tässä Tampereen Hämeenkadon tapauksessa, että nyt sehän on kuitenkin vielä kokeilua, sitten ihmiset pääsee enää kokeilemaan käsin, tuntemaan, että mitä se tarkoittaa. Hämeenkatu muuttuu joukkoliikennekaduksi. Ja se on kokeiluvaihe, niin sen pystytään vielä sitten perumaan, että ei kukaan käy käsillä tehdä jotain muuta. Ja sitten tulee tämä tekemisen kulttuuri muuttuu siitä design, present, defendistä enemmän tähän build, measure, learn. Eli koetaan tämmöistä niin kuin startup-ajattelusta tuotua ajattelutapaa, että voidaan muokata sitä suunnitelmaa sen mukaan, kun nähdään parhaaksi ja ei lukita niin kuin ikuisesti johonkin tiettyyn ratkaisuun. Ja tässä on tässä tactical urbanism, tuossa vaikka taktiset kokeilut suomennossa, mä en vielä keksinyt, mikä se voi olla hyvin suomeksi, mutta ehkä taktiset kokeilut on hyvä, niin nämä Garcia ja Lydon sanoi, että sitä voi niinku tehdä myös kaupungit ja yritykset ja sitten kansalaiset. Ja kaupungin tapauksessa nimenomaan on just tämä Hämeenkatu esimerkki on hyvä, mutta näitä on ihan valtavasti maailmalta, että tulee koko ajan lisää. Esimerkiksi tänään oli Hesarissa tästä New Yorkin entisestä liikennesuunnittelupäälliköstä, ja siellä on ollut hyvin tunnettu keissi tämä Times Squarein muuttaminen jalankulkualueeksi. Et siellä nimenomaan kokeiltiin niin, että yön pimeänä tunteena kaupunki katkaisi, että tästä ei enää ajeta autolla, laitetaan vähän pöytiä ja muuta, katsotaan mitä tapahtuu. Ja siellä oli samanlaiset kuvia kuin tälläkin. Kaikki puhui, että ei tästä mitään tule, että jos niin tehdään, että koko kaupunki tuhoutuu, vähän liikenneruuhka ja kaupat kuolee. Mutta päinvastoin kävi, ei tullut mitään ruuhkia ja Times Square on suositumpi kuin koskaan ja se nosti sen top 10 maailman niin kuin arvokkaimpien kauppapaikkojen listalla. Ja sitten yritykset voi käytännössä niin kuin rakennusyritykset voi tehdä tämmöisiä jonkinlaisia kokeiluja, ne voi jotain konseptia testata. En keksi heti, että minkälaisia. Itse asiassa Kalastamassa tulee niin kun siellä kauppakeskus, se rakentuu ja en tiedä, valmistuu joskus vuosien päästä, niin
kuulemma myöhemmin tänä vuonna siihen tulee sen konttikauppakeskus sen tavallaan tämmöiseksi placeholderiksi siihen osoittamaan, mitä nyt tulee tällaista toimintaa. Niin jotain tämän tyyppistä voi olla tämä niin yrityslähtöiset taktiset kokeilut. Mutta sitten kaupunkiaktivistit, niin siinä tulee tämä, että ne voi joko omaehtoisesti lähteä viemään eteenpäin hankkeita, tai sitten vähän niin kuin yhdistyen tähän kaupunkinäkökulmaan toimia tämmöisenä strategisena liittolaisena siinä, että saa sitä koalitiota vietyä eteenpäin niitä interventioita. Esimerkiksi nyt tässä Hämeenkatu-keississä, että jos siinä alun perin olisi ollut vaikka tyyliin urbaani Tampere tai lisää kaupunkia Tampereelle, yhteisöjä tai muita siinä mukana, niin se jo tuo niin kuin paljon näkyvyyttä sille koko asialle. Ja siinä kuitenkin aina pelataan tällä tämmöisiä ryhmillä. Niin. Ja yksi näkökulma nimenomaan tähän, että miksi nämä kaupunkilaiset on nyt pystyy viemään tai on ikään kuin uudenlaisena toimijana mukaan viemässä tai eteenpäin viemässä näitä asioita, on se, että on tämä enemmän tämmöistä do-it-yourself-kulttuuria. Eli ehkä sitten ikäpyramidin nuorin kolmannes on jotenkin avoimempi tarttumaan itse toimiin, eikä ikään kuin tämmöisen perinteisen vaikuttamisen kautta halua viedä itseään kiinnostavia asioita eteenpäin. Ja sitten toinen on se, että netti ja erityisesti sosiaalinen media mahdollistaa se, että tiedonvaihto on hirveän helppoa. Pystytään helposti katsoa, että mitä on tehty jossain muualla, missä päin maailmaa tahansa, ja etsimään sieltä jotain konsepteja, mitkä voi skaalautua tänne jos jollain tavalla. Tai niin se tuo semmoista poveria, mitä ennen ei ole ollut. Muuten sun on ehkä pitänyt matkustaa johonkin kauas ja sä oot siihen pitkään miettinyt, mitä täällä on tehty ja sitten tuonut sen tänne. Nyt sä voit helposti skannata läpi, että minkä joku tietyn ongelman suhteen on tehty jossain ja argumentoida sen perusteella. Ja tässä on nyt nämä mun keissit, joista ensimmäinen on sitten tämä, missä mä oon itse ollut mukana, eli Ruohelsinki 2.0. Ja tämä, mä en tiedä, onko tämä kaikille tuttu tämä hanke, mutta kuitenkin peruskonsepti on se, että meitä oli 7 tyyppiä, ketkä päätti, että me halutaan nyt alkaa vaikuttamaan konkreettisemmin Helsingin kaupunkisuunnitteluun, koska meitä kyllästyttää se, että urbanismin näkökulmaa ei koskaan tule tarpeeksi esille. Me tehtiin ensin semmoinen pikku Haapalahti-hanke, mutta sen jälkeen pian huomattiin, että tämä on toimiva lähestymistapa, tehtiin siinä varjokaavoja, ja me päätettiin, että me tehdään, kun Helsingin kaupunki tekee kokonaan uutta yleiskaavaa, että me siihen prosessiin lyödään kiinni ja tehdään meidän vaihtoehtoinen yleiskaava, mikä sitten korostaa nimenomaan sitä, että tätä urbaanin asumisen näkökulmaa ja että mitä etuja siinä voisi olla, jos me siihen keskitytään. Plus meillä on sitten muitakin tavoitteita, joista yksi oli tämä niin kuin osallistumisprosessi. Voidaan osoittaa kaupungille, että on intressi olla mukana, että jos ihmisiä vaan kutsutaan mukaan tekemään, niin täältä pesee. Ja sitten se, että tämä kaupungin suunnitelma sitoi tiedossa, että se tulee tämmöisenä pikselikarttana. Ja me haluttiin näyttää, että kartoilla pystyy myös kommunikoimaan paremmin, jos niistä tehdään tai tuodaan vähän kuin lähemmäs ihmistä. Sitten enemmän semmoista populistisia tai mainstream-tyyppisiä. Ihmiset ymmärtää paremmin, mihin silloin suunnittelu pyritään. Ja meillä tuotiin paljon sitä visualisointia sen suhteen, että selvästi tämän tyyppisiä ratkaisuja halutaan tällä. Ja meidän peruspointti oli näyttää, että just laittamalla
parsimalla kasaan näitä lähiöalueita pystytään luomaan tarpeeksi suuria kriittisiä massoja, että saadaan sitä kaupunkielämää, mitä halutaan, ja myös sitten samalla säästetään paljon viheralueita, että ei mitenkään niin kuin ristiriidasta kaupungistuminen sen kanssa. Ja ehkä tässä nyt tässä yhteydessä kiinnostavinta on se, että mikä meidän havainnot siitä tästä koko hankkeesta. Ja sen on saanut erittäin paljon medianäkyvyyttä. Ja sillä on selkeästi me ollaan pystytty vaikuttamaan tähän kaupunkisuunnittelukeskusteluun, että meillä on vaihtoehto, johon voi viitata. Jos haluaa puhua siitä kaupunkisuunnitelmasta, niin voi viitata, että se on parempi tai huonompi kuin meidän suunnitelma tai toisinpäin. Ja sitten tässä se ehkä ei näy ulospäin, mutta siinä prosessissa, kun me lähdettiin tekemään tätä, niin kaupunki kiinnostui kyllä hyvin paljon tästä. Se ei ehkä näy millään tavalla ulospäin, mutta me ollaan pystytty moneen ratkaisuun tavallaan. Me ollaan käyty kaupungin kanssa keskusteluja. Meillä on kutsuttu sinne yleiskaavajohdon luokse puhumaan. Me ollaan koko Helsingin kaupunkisuunnitteluviraston yleiskaava-osastolle esitelty meidän suunnitelmaa siinä vaiheessa, kun se on vielä edes valmis. Ja sitten sillä on myös selkeästi tähän poliittiseen keskusteluun on saatu päästy mukaan, että siellä nyt hiljattain oli valtuuston keskustelu siitä, että lähetekeskustelu tästä kaavasta, millä ei sinänsä ollut mitään päätösvaltaa siihen, että minkälaisia ratkaisuja. Ja siellä monta kertaa mainittiin meidän suunnitelma ja jotkut valtuutetut otti meidän yhteyttä, että saadaanko me laittaa meidän Facebook-profiiliin tämän esityksen ajaksi meidän suunnitelma, että me kannattaa sitä paremmin kuin tätä kaupungin suunnitelmaa. Ja nyt sitten seuraavassa vaiheessa tietysti jää kiinnostavaa tietää, että realisoituuko tästä jotain, jonkinlaisia ulottuvuuksia. Mutta tämä on kuitenkin selkeä esimerkki siitä, että tämä on arvokasta tehdä tämmöistä työtä, että sitä oikeasti pystyy vaikuttamaan tätä suunnittelua. Ja, mutta sitten ajattelin, kun tuo edellinen oli vähän semmoista, että siitä ei vielä tiedä konkreettisesti mitään, niin mä otan toisen keissin tuolta Rotterdamista, Hollannista, tämmöinen Huchtsingel jalankulku silta tai siltojen kokonaisuus, joka on tehty puusta. Ja tämän story on siis se, että Rotterdamin keskustan liepeillä on tämmöinen, tästä kuvasta näkee, tämmöistä perinteistä 60-luvulla rakennettua kaupunkialueita, isot tieväylät, paljon liikennettä, vähän muutenkin tuommoista epämääräistä. Ja sitten sieltä on lähtenyt nämä isot firmat pois, että siellä on sitten nämä toimistorakennukset on alkanut houkuttaa halvoilla hinnalla sitten tämmöistä startup-yhteisöä ja muuta tämmöistä pienimuotoista toimintaa. Ja sitten nämä, ketkä on tullut, alkanut vaatimaan, että me niin kuin haluttaisiin hirveästi mennä ristiin ja tavata kavereita tämän alueen sisällä, mutta se on hirveän hankalaa, kun se on niin paljon liikennettä, että voisiko sinne rakentaa joku paremmat niin kuin jalankulkuyhteydet. Ja kaupunki oli sitten, että joo, periaatteessa joo, mutta meillä on varaa vasta 30 vuoden päästä toteuttaa tämän. Ja, mutta näistä jäänyt odottelemaan sitä 30 vuotta, vaan ne päätti, että jos me aletaan itse tekemään sitä siltaa. Ja sieltä ne kokosivat, sieltä tuli yksi tämmöinen arkkitehti tai designfirma, joka teki suunnitelman tämmöistä puusilta rakennelmasta, ja sitten ne avasi joukkorahoituksen siihen, että siihen pystyi ostamaan näitä lankkuja, paloja, mihin sai sitten investoimalla sen oman nimensä, että minä supportin tätä. Ja sitten se alkoi rakentumaan pala palalta eteenpäin. Ja sitten kävi onnekkaasti niin, että Rotterdamin kaupungilla samaan aikaan oli tämmöinen Stadsinitiative-tapahtuma tai kaupungin puolesta, että he
päätti jotenkin parantaa osallistumista silleen, että ihmiset sai äänestää, että mikä on seuraava alan hanke, mitä kaupunki rahoittaa. Ja tämä otettiin siihen mukaan ja sitten kaupunkilaiset äänesti, että tämä on semmoinen hanke, että mitä kaupungin pitäisi rahoittaa. Ja sitten tämä oli ehkä puoleen väliin rahoitettu joukkorahoituksella. Ja sitten sen jälkeen kaupunki, kun se voitti sen kisan, niin kaupunki rahoitti sitten loput. Mutta tämä on mun mielestä hyvä keissi siitä, että miten asukkaat voi omalla toiminnalla parantaa omaa elinympäristöönsä just tämmöisessä tilanteessa, missä julkiselta puolelta ei ole niin paljon liikkumavaraa. Tai se, että jos halutaan tehdä jotain, niin se paras lähtee heti tekemään itse. Ja usein just näissä asukaslähtöisissä jutuissa on se motiivi on se, että halutaan jonkinlaista myönteistä muutosta ja halutaan tuoda esiin jonkinlainen epäkohta, mitä on nykyisessä systeemissä. Ja se onnistuu erittäin hyvin tämän kaltaisen toiminnan kautta. Meidän suunnitelma ja tämä tulee valtavasti julkisuutta. Ja päättäjien on pakko ottaa kantaa siihen, että onko se nyt järkevää, että asiat muun muassa ravintolapäiväkin lähti tässä samalla periaatteessa, että halusi tuoda esille sen, että Helsingissä on todella vaikeaa, tai Suomessa ylipäätään todella vaikeaa myydä ruokaa muuten kuin tiettyjen rakenteiden sisällä. Sitten päätti, että nyt vaan myydään, tehdään ravintola ja tarjollaan ruokaa tässä puistossa. Ja se on hyvin vienyt eteenpäin sitä keskustelua. Ja nyt sen jälkeen on sallittu ruokarekat ja kaikki, mikä nekin oli jo silloin ihan meinattiin kieltää kokonaan, koska se ei ollut järkevää kaupungin mielestä, mutta nyt on. Niin. Toivon, että tästäkin ryhmästä sitten joskus lähtee kaikenlaisia kiinnostavia interventioita. Ja jos te haluatte käydä Kurkkilun blogia, niin toi on se osoite. Ja tässä on myös mun Twitter-tili, jos haluaa käydä moikkailemassa. Kiitos. Kiitos.